ylhäällä. Me oltiin ensin mun veljen Jorman kanssa käyty katsomassa, että me tehdään sinne, ihan tuonne vaaran päälle. Siellä oli hieno semmonen avokallio. Sitten mä mietin, että jos tuolla ylhäällä on tommonen kallio, niin sen kallion täytyy olla myös täällä alempana. Että mä alan ja kaivetaan tarpeeksi paljon, niin se tulee se kallio näkyviin. Ja niin me alettiin kaivamaan ja mua hirveästi jännitti, kun kaivinkone kaivoi monta päivää ja oli vaan multaa ja muuta. Sitten rupesi näkymään toi kallio, mikä on tuolla takaseinä. Ja se oli aivan tosi upean näköinen. Ui että. Nyt me tehdään se maja tähän sen eteen. Sitten nämä tuli Irpijärven pojat ja Korva-Olli salvamaan ja kaadettiin nuo puut ja tehtiin hirret ja tehtiin ja muutama kuukausi meni, meitä oli porukkaa ja niin se sitten valmistui. Lokakuussa meillä oli sitten täällä 91 avajaiset ja ne olikin kovat bileet. Seremoniamestarina oli Pöystin Tomppa ja sehän villiinnytti porukan ihan niin hurjaa menoa, että taitaa osaa muistella kyllä vieläkin sitä, minkälaiset avajaiset oli Kammilla.